regionaalisen jälkeen alettiin heti lisäämään suoria metkoneita ja tehtiin enemmän niin tämmöisiä vähän erilaisia harjoituksia. Käytiin ulkona juokseen, tehtiin kelkavetoja, kelkatyöntöjä, hiekkasäkkijuoksuja, kaikki erilaista tämmöistä, mitä voi tehdä ulkona. Mä oon käynyt muutaman kerran viikossa uimassa ja sitten tietysti ollaan vielä koitettu saanut heikkouksia tietysti paremmaksi. Muuta aika pitkälti normaali. Ja nyt tietysti kun ollaan lähempän kentsejä, niin vähän leikkaa sitä volyymiä. Niin sanotusti herkistelemään. No, siitä just, että jätetään raskaat kyykyt ja raskaat maastavedot ja kauheat keskushermostoa kuormittavat liikkeet ja liian pitkät metkonit pois. Koitetaan, että pyritään olemaan mahdollisimman valmis ja levännyt sitten kun kisat alkaa. Yleisesti ottaen mun mielipide on se, että jotkut urheilijat ehkä ei uskalla levätä tarpeeksi ja joissain määrin reenaa liikaa. Et se on, niin kuin mulla on opetettu, että se ei välttämättä ole paras, ketä treenaa eniten, vaan se, ketä treenaa viisaita. Joo, tykkään. Aika vähän tullut valmennettua tähän asti. Meillä on CrossFit-varastolla ei ole niin hirveästi asiakkaita. Lähinnä vaan minä, Mikko ja Medruusi. Treenataan. Tietysti ne vähät asiakkaat, ketkä siellä on, niin tykkää tosi paljon valmentaa ja antaa vinkkejä niin omasta näkökulmasta. Olisi tosi hienoa joskus valmentaa enemmän. Se oli yksi unelma, että halusin liikunnanopettajaksi ja se oikeastaan siihen perustuu, että kaikki mitä mä oon tähän asti tehnyt niin on jollakin tapaa liittynyt urheiluun ja kaikki mitä mä haluaisin tehdä aikuisen tai työelämässä, niin toivoisin, että liittyisi jotenkin urheiluun. Pyrin lepäämään enemmän ja vähentämään niitä liian kovia harjoituksia ja sitten tietysti kun lähestytään kisoja, niin pyrin syömään enemmän tai tarkemmin, vähän terveellisemmin ja tietysti juomaan, pitämään nestetasapaino hyvin yllä koko ajan ja lepäämään silloin kun on tarvis. Mä oon oppinut koko ikäni urheilun, mä oon oppinut aika hyvin tuntemaan kroppani siinä mielessä. Huomaa kyllä, jos on liian väsynyt ja jos siltä tuntuu, että tarvii levätä, niin en pelkää sitä. En pelkää pitää lepopäiviä, jos se tarvii. Pidetään. Crowning. Kuka ei haluaisi.